Se on tälläkin hetkellä aika kova tässä näin. Liikutus oli kova jo tuossa joulukuun puolivälissä, kun saimme tosiaan tämän tiedon tästä tiedeviestintäpalkinnosta. Arvoisa Tiedetoimittajan liiton pääsihteeri ja hallitus, arvoisat Tiedetoimittajan liiton jäsenet, hyvät ystävät. Minun on ilo ja kunnia seisoa täällä edessänne ja ottaa vastaan Puistofilosofia ry:n puolesta vuoden tiedeviestintäpalkinto 2024. Iloa ja kunniaa sekä merkityksellisyyttä korostaa erityisesti se, että kyseessä on yhdistyksemme ensimmäinen valtakunnallinen huomionosoitus. Edustamalleni yhteisölle, puistofilosofeille, tämä palkinto edustaa tunnustusta työstä, jota olemme innostuneena tehneet vuodesta 2010 lähtien. Kukaan ei vielä tuolloin pystynyt näkemään, että pienimuotoinen ajattelun ja dialogian festivaali kasvaisi muutaman kymmenen henkilön intiimistä keskustelupiiristä yli 2500 henkilön vilkkaaksi, mutta edelleen intiimiksi valtakunnalliseksi tapahtumaksi. Kun selvitimme, keitä tahoja oli aikaisempina vuosina palkittu tiedeviestinnän saralla, emme voineet olla laittamatta merkille, kuinka kovaan sarjaan olimme päässeet. Erityisesti mieltämme ilahdutti, että palkinto myönnettiin yhdistykselle ja yhteisölle, jonka kotipaikka sijaitsee maaseudulla, kaukana suurten kaupunkien henkisestä ja intellektuaalisesta sykkeestä. Edellinen on laitettu merkille myös Ikaalisissa ja lähiseuduilla. Se on tullut vastaan niinä lukuisina onnitteluina, joita palkinnon saaminen on kirvoittanut yhteisöämme lähellä olevien tai sitä arvostavien tahojen osalta. Olemme tästä kunnianosoituksesta vilpittömästi iloisia, ylpeitä ja jopa nöyriä. Puistofilosofia on tehty yhdessä esiintyjien ja yleisön kanssa. Verrattuna perinteiseen festivaaliin, jossa informaatio kulkee pääsääntöisesti yhteen suuntaan esiintyjältä yleisölle, puistofilosofia-tapahtuma on elävä, holistinen organismi, jossa jokaisella osallistujalla on oma tärkeä paikkansa. Hyvä dialogi vaatii kokonaisuuden, välittömän interaktion. Siksi tiedeviestintäpalkinto kuuluu koko yhteisölle, kaikille vuodesta 2010 Ikaalisissa esiintyneille tieteilijöille, taiteilijoille, filosofeille ja muille esiintyjille. Aina kaikkensa antaneille festivaalin talkooväelle, upeille ja korvaamattomille yhteistyökumppaneillemme sekä tietenkin sille aktiiviselle yleisölle, jota ilman edellä mainittu interaktio ei olisi mahdollista. Puistofilosofia ry:n säännöissä tarkoitusta ja toimintaa kuvaavassa kappaleessa on mainittu, että yhdistyksen tehtävänä on valistuksen hengessä tieteellisen tiedon ja taitojen edistäminen, ihmisenä kasvamisen rohkaiseminen sekä erilaisten kulttuuri-ilmiöiden esittely, kriittisen tiedon merkityksen vahvistamiseksi luuloja ja vääriä uskomuksia vastaan. Aikakauden henkeä aistien yhdistys haluaa vahvistaa yksilöiden välisen tasa-arvon ja keskinäisen kunnioittamisen ihanteita sekä yhdenvertaisuuden ja loukkaamattomuuden toteutumista. Tärkeässä asemassa on ihmisen lisäksi myös vallitsevan ympäristön, luonnon ja sen eläimistön hyvinvoinnin edistäminen. Näiden päämäärien edistämiseksi keskeisimmässä asemassa on tutkittu kriittinen tieteellinen tieto. Elämme maailmassa, jossa tiedeyhteisö, tieteilijät ja toimittajat ovat joutuneet viime vuosien aikana kasvavissa määrin pseudotieteellisen argumenttien ja suoranaisten hyökkäysten kohteiksi. Keskustelukulttuuri on polarisoitunut. Tiedeviestintää tarvitaan siis ehkä enemmän kuin koskaan. Kuinka hyvin olemme onnistuneet edellä mainittuja ihanteitamme puistofilosofia-tapahtumien yhteydessä toteuttamaan? Paremman tiedon puuttuessa vastaan, että ainakin olemme onnistuneet innostamaan yhä kasvavaa joukkoa ajattelun ja dialogin ystäviä kokoontumaan vuosittain yhteen Ikaalisissa vanhan kauppalan jalopuiden alle, keskustelemaan luottamuksen ja toveruuden hengessä, kuuntelemaan oman alansa ammattilaisia, tieteilijöitä, tutkijoita, filosofeja ja taiteilijoita. Ja mahdollisesti
ehkä muuttamaan omia näkemyksiään ja mielipiteitään. Tänään täällä Valon juhlassa olemme kaikki kollektiivisesti saman innoittavan asian äärellä, tieteellisen tiedon sanansaattajina, joiden tarkoitus on Prometeusten lailla tuottaa valoa tietämättömyyden pimeyteen. Tieto ei lisää tuskaa, se vapauttaa. Onnittelen puolestani vuoden tiedetoimittaja Niko Kettusta sekä toista tiedevistä-palkinnon saajaa Laura Vuoriota upeista ansioista. On ilo juhlistaa tätä palkintoa myös teidän kanssanne. Vuoden tiedeviestiä-palkinnon palkintosumma 2000 euroa tullaan käyttämään kokonaisuudessaan kesän 14 puistofilosofiaviikon tuottamiseen sekä yhdistyksen muihin projekteihin kuluvana vuonna. Sivistyksen teemavuosi 2024 tulee näkymään erityisesti Puistofilosofia ry:n toiminnassa. Sivistys on toivomme myös pseudotiedettä ja polarisoitunutta keskustelukulttuuria vastaan. Vielä kerran vilpittömän kiitollisena palkinnosta toivotamme kaikki Suomen tiedetoimittajien liiton jäsenet sydämellisesti tervetulleiksi Ikaalisiin 14. Puistofilosofia viikolle 16-27. 2024. Kiitos.